Marjo Ylikiikka, olet lähdössä kolmansiin olympialaisiin. Mitä olet pystynyt ammentamaan noiden edellisten kisojen kokemuksesta nyt valmistautuessa näihin kisoihin? No ainakin tämä aivan mahtava tapahtuma on tulossa. Ja ehkä ensimmäinen kerta jännitti enemmän ja yllätti enemmän. Ja toinen kerta meni jo vähän enemmän rutiinilla ja nythän mä käyn näissä jo ihan luontevasti. Kyllä näitä saa tulla lisääkin. Minkälaista sun viime viikkojen tai kuukausien treeni on ollut? No viime viikkojen on ollut hyvin semmoista, voisin sanoa terävää, että en ole tehnyt mitään pitkiä harjoituksia, lähinnä semmoisia napakoita treeniä vähän pienemmillä määrillä, että käyty katsomassa radalla, että okei, kaikki on edelleen hyvin ja jos on jotain ollut semmoista, mikä mietityttää, niin treenataan sitä sitten enemmän, mutta tämmöistä ei ole ollut ja aikaisemmin keväällä tietysti on tehty enemmän määräharjoittelua, että on ollut pitempiä leiriä ja raskaampia päiviä ja tämmöistä, että nyt on pikkuhiljaa sitten hifistelty tänne H-hetkeen. Mikä sun oma tuntuma sun kisakuntoos on tällä hetkellä? No, kuten sanottua, niin mun mielestä mitään ei ole enää muutettavissa, että, tai mitään ei tarvi muuttaa, että kaikki on nyt hyvin. Että se on ehkä sitten kunnon puolesta kaikki ok, että se kisafiilis on sitten, että miten, millaisen mielentilan saan siinä kisan aikana päälle, niin se ehkä ratkaisee sitten enemmän kuin tämä kunto. Kuinka kovatasoista kisaa odotat, tai kisoja? Hyvin kovatasoista. Ainahan meidän kisat on ollut kovatasoisia. Siellä on tosiaan ihan pisteen sisällä ollut useita tyyppejä, että todennäköisesti ihan samanmoista millihalkomista siellä on nyt luvassa. Sun kahden kisan välillä viikkoaikaa, miten sä rentoudut ja miten sä saat ajatukset pois kisoista sillä lailla? Toi on nimenomaan mun yksi tavoite, että saada ne ajatukset pois siitä kisasta sitten, että ei olla niin kuin ihan läkähdyksissä tai väsyksissä sen keskittymisen takia sitten itse kisahetkellä. Kisakylässähän on hirveästi tekemistä ja tykkään lukea ja mulla on tossa käsitöitä mukana ja totta kai mä haluaisin käydä katsomassa vähän muita lajejakin ja saada tosiaan näitä ajatuksia pois siitä omasta suorituksesta ja rentoutua välillä. Toivotaan, että siihen jää aikaa. Kiitos Marjo. Kyllä, kiitos.